Syntymähetkestä lähtien tyttö oli, no, erilainen. Onko minulla jotakin hampaiden välissä? Ja kyllä, minä olen aina ollut vihreä. Ja ei, minä en ole lapsena syönyt ruohoa. Elppava! Pidä huolta siskostasi. Ja koita olla puhumatta niin paljon. Oletko koskaan harkinnut uraa noituudessa? Näetkö nyt, neiti Elfapa, saat jakaa huoneen neiti Kalindan kanssa. Hei! Naama sun äänes ja tuoksus inhottaa sun apitus. Kuka on vastuussa tästä? Mitä tämä tarkoittaa? Jos eläimille on tapahtumassa jotain pahaa, niin jonkun pitää kertoa velholle. Hän korjaa asian. Senhän takia meillä velho on. Hello. Pääsit suosioon, mutta suositumpi sua mä oon. Tanssitaan koko yö kanssa neitokaisten kuumimpien, kun on yökutsu ostas ollut. Velho antoi vihdoin kuulua itsestään ja kultapieni. Hän tahtoo tavata sinut. Tule minun kanssani. Minne? Kaunista ois, jos vain jäädä pois. Kaupungin kansan joukkoihin, sokkaisiin laukkoihin. Mä liilautuisin kansas Tokioon. Mutta missä kaikki eläimet ovat? Minä olen os! Vaata ja vihu! Vaatumma, antai detumen. Katso, mitä olet saanut aikaa! Et osaa lainkaan lukea tätä kirjaa. Joo, sen aika. Ethän? Joo. Sen takia sinä tarvitset vihollisen. Ei! Elfapa! Elfi! Älkää uskoko hänen puheitaan! Lämmen paha noita! Ja pystyn painovoiman murtamaan. Painovoiman mä sen pystyn.